Oikein hyvää päivää kaikille. Se on Super Gamer. Tänään me tosiaan pelataan Geometry Dashia. Noin. Niin kun tommonen Bun Masher on nyt se on ainakin hyvä event-leveli, niin lähdetään kokeilla tämmöstä leveliä. Siinä on vissiin 182 laikkia. Niin, tää on aika hieno event-leveli. Nyt päästään tää läpi. No niin, let's go. Tää on kyllä aika hieno. Tää on aika hieno kyllä. Wii. Niin se vaikeustaso on selkeästi easy välillä kyllä joo. Tykkään pelata tämmöstä leveliä sikana. Let's go. Joo, tää on aika siisti. Tässä on tämmönen Cursed Horni. Niin, se on ainakin feikki Cursed Horni. Se näyttää ihan erilaiselta. Posta Bun. Niin nyt nappia painettu ja nyt onks tää niinku tämmönen meni 7 yritystä selkeästi. No niin, ja sit menoks. Niin se Flappy Duck kohtaisesti se on aika hankala. Vitsi mä menisin melkein kuolla, herra jumala. Saakeli. Let's go. Tämä on niinku errori. Mash it. Punch it. Snack it. One more time. Nyt tulee se hankala kohta, se Flappy Duck kohta. Nyt. Yes. Click. Täytyy painaa. Noniin. En oikeesti kuollutkaan. Se näytti ihan oikealta. Tämmönen Bun Masher logo. NCS Album Complete. Noniin, ja nyt tuli läpi. Nyt kyllä oli läpi. Level complete. Noin meni selkeästi 7 yritystä. Niin. Se pyörii ympäri siellä käsinäänsä album-leveleitä. Nyt lähdetään katsomaan eli tosiaan Back on Dash, Geometry Citadel, Retrospective, Ruins, Cheat Codes, Backstreet Boy, Noel Electra, Duckstep, Skyline PT2, Boogie. Joo, ja tämä leveli on siis Bun Masher, niin siinä on selkeästi tämmönen pääkallo tuolla keskellä. Joo, no niin, ja sellainen oli se Bun Masher. Se Viprin on tehnyt aika siistin leveli. Mutta anyways, kiitos kun katsoit tätä videon. Niin muistakaa tilata kanava. Yes, moikka!